Lämpimästi tervetuloa jälleen kerran Pyrvisailun pariin. Tämänkertaisessa visailussa visat käydään kaksintaisteluna 30 sekunnin haasteena. Kilpailijoiden tehtävänä on lausua 30 sekunnin aikana mahdollisimman monta nimeä, asiaa, kyseisestä aiheesta, minkä annan. Toinen kilpailija voi väittää pystyvänsä parempaan tai todeta vastustajan valehtelijaksi. Lämpimästi tervetuloa mukaan. No niin, ja tämänkertaisessa visailussa meillä on Laitila Joni, Väkiparra Riku. Onko jätkät valmiina kilpailemaan? Ja Riku taitaa olla teistä nuorempi. Onko? En mä tiedä. Missä ku? Helmikuun. Sä oot nuorempi. No niin. Se on sitten sillä, että sä Laitila aloitat tänään ja sulle tulee ensimmäinen aihealue, mistä sä määrität, kuinka monta menee 30 sekuntiin. Elikkä ensimmäisen aihealueen on entiset Suomi-sarjan joukkueet. Entiset Suomi-sarjan joukkueet. Kolme. Kyllä mä neljä sanon. Anna mennä sitten. Selvä, elikkä neljä Suomi-sarjan joukkuetta ja 30 sekuntia, ootko valmis? Kyllä. Onko kellomies valmiina? Neljä entistä Suomi-sarjan joukkuetta, 30 sekuntia. Aika lähtee nyt. Hermes, Keupa, IPK, Ketterä. Se oli siinä. Ne tuli kuin liukuhihnalta ja sitten siitä Rikulle ensimmäinen piste ja Riku määrittää meille määrän, kuinka monta vaatekappaletta? Kolme. Viisi. No, saat suorittaa. Elikkä Laitila uskoo, että 5 vaatekappaletta 30 sekuntia. Ja onko sä valmiina? Mä oon valmis. Kellomies on valmis ja 30 sekuntia, 5 vaatekappaletta saa suorittaa. Sukat, hattu, takki, teepaita, housut. Se oli siinä. No niin, kiitos. Ne tuli aika hyvällä tahdilla sieltä kans. Ja tilanne on sitten 1-1, kun mennään kolmanteen aihealueeseen. Ja kolmanteen aihealueeseen, ja se meillä on tällä kertaa sitten pikaruokaravintolat. No kolme. Neljä. Viis. Anna mennä. Elikkä 5 pikaruokaravintolaa ja Väkiparran Riku. 30 sekuntia, ootko valmiina suorittaa? Ei muuta kuin pistetään aika käyntiin nyt. Mäkki, Hese, Burger King, Subway ja kotipizza. Sieltä on joskus ilmeisesti tullut käytyä, kun ei, sä oot vaan mainoksia nähnyt. Selvä. Kuinka monta Suomi-sarja puolustajaa? Nykyistä aktiivi Suomi-sarja puolustajaa. Tompa 6. 7. Teillä on saakeli organisaatiotakin niin, enemmän. Ei, me ollaan hiljaa. No 10. Anna mennä. Selvä. Elikkä Riku uskoo, että 10 menee ja 30 sekuntia aikaa, ootko valmiina? En ehkä. No, joka tapauksessa ruvetaan kohta laittaa käyntiin ja nyt tarvis olla valmiina. Aika lähtee nyt. No, Laitila Joni, minä itse, sitten Kuivaniemi, Sila, Mäkelä Joni, Korkeamäki, Ylitalo, Murto, vaikka se on hyökkääjä välillä. Ketä meillä on? Ei oo ihan vielä.
Sitten Attevalli. Aika. Ei ollut kaukana. Se oli yhdestä jäi kiinni, mutta siitä saatiin sitten Laitilalle piste ja tilanne on kutkuttavassa 2-2 tasapelissä ja seuraava viides kierros ratkaisee, että kumpi lähtee Lucky Loser-kisaan ja kumpi lähtee sitten koppiin ilman minkäännäköisiä rangaistuksia. Ja viimeisenä alueena sitten meillä olisi niin NHL-joukkueet. Ohjelma on surkea tässä. Annetaan 8. No 9. No 10. No vähän yli 12. 12. Eli Riku ratkaisee tämän ja 12 NHL-joukkuetta 30 sekuntia aika lähtee nyt. Islanders, Rangers, Winnipeg, Colorado, Kings, Anaheim Ducks, Calgary Flames, Edmonton Oilers, Vancouver Canucks, Toronto Maple Leaf, Montreal Canadiens, Florida Panthers. Ja sieltä tuli 12 ja näin sieltä löytyi 30 sekuntiin 12 NHL-joukkuetta ja väkiparran Riku, onnittelut voitosta, vältät Lucky Loser-kisa ja Laitilan Joni, ei muuta kuin rupeat kotona vähän harjoittelemaan ja Lucky Loser-kisa on tuloillaan. Kiitoksia kaikille. Kiitos.